Hellurei! Tän päivän aihe on kuukauden suosikit. Ja nyt me käydään läpi marraskuun suosikit. Pidemmittä puhetta mennään sen videon aiheeseen marraskuun suosikit. Pölyä. Ensimmäinen suosikki on tämä. Tää Sarah Forsberg. Forsberg. Sen pipo. Voisi nyt tarkentaa. Niin. Tää on Sarah Forsbergin Forshay pipo. Mä oon käyttänyt tätä nyt kun oli lunta. Tää on hyvä pipo. Tää on ihanan pehmeä. Ja tää logo on hieno tässä. Sitten myös tääkin on hieno. Is black. Kato, is black. Kattokaa. No niin, tää on hyvä. Ja tää saa kyllä lentää kuuseen. Lähetuntuma. Täältä se näyttää päässä. On hyvä pippo, kannattaa mennä ostaa. Mä linkkaan tänne Sarah Forsbergin nettisivut, missä näitä voi ostaa. Toinen suosikki on nämä 2 putellia. Mä sain tämän synttärilahjaksi. Käsirasvan. Tosi hyvä, suomi on tosi vaikea kieli. Tämmönen. Tämä tuoksuu sitruunalta. Ja mitä tässä on tämmönen vitsi kalvo, not living. Tää putelee mitenkään. Tää on likainen. Mitä voi olla mahdollista? Ehkä siksi, koska tää on ollut lattialla. Tää on hyvä. En voi näyttää miltä tää on, kuinka likainen tää on. En tiedä mistä tää lika on tullut, koska tää on ollut lattialla. On hyvä. Ei lisättävää. Ja toinen on tämä. Nivea Man. Tämä on kosteuttava naamarasva, koska naamaankin tarvii rasvaa. Koska mun naama on kuiva talvella. Nyt tää on pehmeä. Mä en edes oo käyttänyt hirveästi rasvaa mun naamaan välillä. Niin, on hyvä. Tää on 75 milliä. Niin. On hyvä. Ei lisättävää. 0/5. Ei. Perun. 5/5. Paitsi se keltainen ei ole niin hyvä, koska se kestää kauan kun se kuivuu. No se on ärsyttävän vihaan semmosia rasvoja, mikä kestää tosi kauan kuivuu. Ja ne on semmosia tahmeita. Tuo käsirasva on 3/5, toi toinen on 5/5. Nyt ei ole lisättävää. Lähiaikainen suosikki. Nämä. Suomalainen, kattokaa! Tämä on Suomi. Suomi Boharen. Suomi. Nämä on. Kattokaa, tässä se logo on. Näkyykö tää? Tämä on Reinot. Nämä budelit. Mitkä putelit? Nämä kengän Reinot on hyvät talvella. Mä käytän näitä usein talvella. Tai jos on kylmä, mä käytän näitä. Mä en käytä villasukkia, en tiedä miksi. Pitäisi ehkä käyttää, mutta mä tykkään enemmän näistä. Tykkään näistä. Mun veljellä on ihan tismalleen samanlaista. Tämmöset. Kiva materiaali. Tää kuvio. Tämmönen ihana kuvio. Semmonen sukkulee.
Nää on hyvät, jos on kylmä. Mä käytän aina, kun mä tuon suihkusta. Mä vaihan yöpuku ja laitan nämä jalkaan. Kun mä käytän sukkia, mä laitan nää. Niin. Nämä on hyvät. Hyvät kun hyvät. Niin. Sos. Pidä tää jäi mun kynsien väliin. Hei! Se on ollut myös tetti. Tetissä on ollut ihan sikakivaa. Mä oon tykännyt olla siellä. Ja menisin kyllä uudestaan. Ja juuri se paikka, mihin mä olin tetissä. Ties mitä? Mä sain mun veljen sinne töihin. Niin. Ja mä sain siellä samalla tämmösen tuubihuivin. Vois se nyt sossin nää? Niin, siellä oli tosi kivaa. Ja nyt mun veli on siellä töissä. Mä sain sinne sen. Kato, mä autan mun isoveliä. Niin. Mä sain tämmösen tuubihuivin sieltä. Niin. Ja mä olin siellä tetissä 2 viikkoa. 2 viikkoa. 2 weekends. Mitä? Niin. Mä sain tämmösen tuubihuivin. Yksi huono homma oli siellä, ja ne poltti sisälläkin tupakkaa. Siellä oli lappu sisällä ja hallin puolella ei saa polttaa tupakkaa. Ne poltti. Se pomokin, kuka on siellä, se toinen pomo, koska se toinen pomo on siellä toisessa paikkaa. Ja sekin polttaa siellä. Mä toivon niin, että mun veli ei ala polttaa tupakkaa. Niin. Tässä nämä kaikki suosikit oli. Ja jos tykkäsit, painakaa tosi paljon peukkuu. Me nähdään seuraavan videon parissa. Tykätkää tässä videosta, tilatkaa, kommentoikaa ja hyvää joulun ensimmäistä päivää sitten huomenna, kun huomenna on 1. joulukuuta. Ja hyvää joulun odotusta teille. Moikka! Joulu on taas, tila täynnä puuroa. Nyt sitä saa, kahvia täynnä puuroa. Haet puuroa naamaan, sitten se menee vatsaan.